Lämpimästi tervetuloa tänne Hätäiset haastattelusarjan pariin. Meillä on tänään täällä Ype- ja musiikkiteatterin puheenjohtaja Milla Malin meillä haastateltavana. Lämpimästi tervetuloa haastatteluun mukaan, Milla. Kiitos jälleen kutsusta. Mä kuulin, että teillä on nyt jotain iloisia uutisia tämän vähän ehkä ankeahkon kevään ja kesänkin jäljiltä. Teillähän jouduttiin esitykset perumaan nyt tältä kesältä, mutta mitäs nyt tapahtuu? No mutta on nimenomaan suuri sana. Me ollaan totta kai teatterissa johtokunnan kanssa seurattu aktiivisesti tilannetta. Ja koko ajan on ollut kyllä niin kuin se ajatus, että mitä nyt vielä voitais tehdä. Se on varmasti paikallislehdistä käynyt kaikille selväksi, että meillä on taloudellisestikin tosi kinkkinen tilanne. Että tässä on todellakin painittu koko teatterin tulevaisuuden kanssa. Ja nyt meillä sitten todellakin on iloisia uutisia, koska nyt kun liennytyksiä on tullut niin, että tämmöisiä teatteritapahtumia pystytään järjestämään, niin vuonna 85 valitettavasti pysyy Unholassa. Se ensi vuonna sitten nähdään, jos tästä vuodesta selvitään. Ja näin isoon produktioon meillä ei todellakaan näin lyhyellä ajalla riittänyt rahkeet, mutta meillä on niin kuin häälorusta jotakin uutta ja jotakin vanhaa. Joo, mitä siellä löytyy? Tulee ensiksi ihan tuohon elokuun alkupäiville 4 esityksen verran tällainen Hotamolla-esitys, joka on siis lapsille suunnattua musateatteria. Sopii ihan perheen pienimmille. Ja sitten viime kesästä paluun tekee meidän ihana rakkaripoika Paavo 1,5. Okei. Paavo kotiin niin sanotusti. Eli lämmitätte sen nyt sieltä viime kesältä uudestaan. Paavohan se ei ehkä kerännyt tuhansia katsojia viime kesänä, mutta sitähän rakastettiin ja aivan syystä, joten haluttiin tarjota sille senkin takia uusi mahdollisuus, että josko ihmiset olisi nyt löytäneet tämän tarinan vähän paremmin kuin on jo niitä kavereiden kommentteja viime kesältä. Niin ja varmasti tekee paljon myöskin se, että nyt ei ole mihinkään päässyt, niin nyt se, että mitä vaan järjestetään, niin uskon kyllä, että ihmiset toivottavasti löytää sinne paikan päälle. Miten se Hotamolla, kerrotko vähän siitä, eli lasten musiikkiteatteria kyseessä? Joo. Hotamolla on siis meiltä tuttujen Tuomo ja Iiris Salmelan oma teos. Tuomo ja Iirishän on meillä ohjannut ja ollut koreografeina. Ja heidän kanssa, kun juteltiin tästä meidän tilanteesta, niin sieltä tulikin yhtäkkiä esitys, että no mut hei, että meillä on tällainen kiertueesitys. Heillä on, onko 2003 ollut ensi ilta. Ja he on sitä veivannut pitkin Suomen maata satoja kertoja, mutta Ypäjällä tällainen esitys ei ole koskaan ollut. Niin totta kai me tartuttiin tähän, eli se on ihan puhdas vierailuesitys. Salmelat tulee sen meille tekemään. Ja mitähän mä siitä vielä kertoisin? Se on sellainen iloinen, niin kuin sanoinkin jo, niin perheen pienimmillekin sopiva tarina, jossa tällainen puputyttö seikkailee. Oh. Eli ihan pienimmätkin voi ottaa mukaan sinne teatteriin. No kyllä, ja tällainen, mitä mä oon saanut Tuomolta ja Irikseltä tällaista niin kuin tietoa tästä heidän esityksestänsä, niin heidän tällainen punchline on, niin kuin, että Hotamolla ei hyssyttele ja käske istumaan paikallaan, vaan lapset pääsee osallistumaan esityksen kulkuun. Oh. Kuulostaa hyvältä. Joo. Eli ei muuta kuin kaikki nyt sitten sinne vaan. Miten, koska lipunmyynti aukeaa? Lipunmyynti on sanon, että mahdollisimman pian. Meillä on siis lipunmyyntiyhteistyökumppanina lippu.fi ja Paavon liput tullaan myymään siellä ja toivottavasti vielä tällä viikolla saadaan lippukauppa auki, mutta se riippuu tällä hetkellä heistä, että monessako päivässä se tapahtuu. Ja nämä Hotamolla-liput me myydään suoraan ovelta itse. Että siitä kannattaa sitten seurata meidän omia kanavia, niin me kyllä tiedotetaan, mistä mihinkin esitykseen lipun saa.
Kyllä, ja Ypä ja musiikkiteatterihan löytyy sekä somesta että sitten tietysti teidän omat nettisivut. Kyllä joo. Oikein, oikein. Instagram ja Facebook, molemmat ihan Ypä ja musiikkiteatteri nimellä löytyy. No kyllä. Eli sanoit, että Hotamolo tulee nyt ensin, koska siitä tulee nyt sitten ensimmäinen esitys Ypäjällä? Ensimmäinen esitys on 1.8. Oo, okei, eli heti elokuun alkuun, loistavaa. Ja kyllä. Koska sitten Paavo 1.5 lähtee pyörimään? Paavo tulee sitten viikkoa myöhemmin 7.8. perjantaina. Ja sitä on yhteensä 8 esitystä sitten, että se pyörii vähän koko elokuun ajan, pääasiassa viikonloppunäytöksiä, niin vaikka sitten olisi kesälomien jälkeen työtkin alkaneet, niin toivottavasti ihmiset ehtii rentoutumaan teatteriin. Kyllä, ja toivotaan semmoista mukavalla mitä kesää vielä elokuullakin, niin varmasti on mukava lähteä kesäteatteriin. Kyllä. Hei, valtavan suuret kiitokset Milla Malin sulle tästä haastattelusta. Ja ei muuta kuin kaikki porukalla nyt sinne Ypä- ja musiikkiteatteriin. Kannatetaan nyt Ypä- ja musiikkiteatteriin ja pidetään teatteri pystyssä kaikkein siihen. Just näin. Tervetuloa. Hyvä. Ja Hätäset jatkuu jälleen huomenna. Palataan taas 7. Moi moi.